Hei kaikki, Teemu täällä jälleen. Ja nyt kun videotuotanto saatiin jälleen pitkästä aikaa käyntiin, eli julkaisin muutama päivä sitten videon Applen Siri-äänioppaasta ja siitä, kuinka se toimii suomeksi. Käykää katsomassa video, jos ette ole vielä katsoneet. Se löytyy tämänkin videon kuvauksesta. No tämänkertaisen videon aiheena on sen sijaan vertailu Applen iPhone 6S ja 7 puhelinten välillä. Eli aivan ensimmäiset laitteiden erot löytyvät jo itse asiassa aivan puhelinten etupuolelta, vaikka sitä ei ehkä silmin voikaan nähdä. Jos otetaan laitteet käteen, niin iPhone 7 on 25% kirkkaampi näyttö. Mutta asia toimii niin, että maksimikirkkaus saadaan käyttöön ainoastaan silloin, kun automaattikirkkaus on kytketty päälle ja puhelin on erittäin kirkkaassa olosuhteissa. Eli vaikka vääntäisin kirkkauden täältä manuaalisesti täysille, ei se toisi täyttä maksimaalista kirkkautta, johon iPhone 7 näyttö pystyy. Samalla iPhone 7 näytössä on laajempi väriskaala, joka tarkoittaa parempaa kuvan laatua, sekä se heijastelee myös vähemmän. Toinen muutos on kotipainike. Siinäkään ei näy visuaalisesti mitään eroja, mutta siinä missä iPhone 6S se on tavallinen painike, on 7:ssa niin sanottu kapasitiivinen painike, joka antaa vasteen uuden Taptic Enginen kautta. Eli kun sitä painaa, niin värinämoottori antaa käyttäjälle tuntopalautteen ja tuntuu aivan kuin kotipainiketta painettaisiin. Totta kai se ei vastaa tunnoltaan täydellisesti 6S:n tavallista painiketta, mutta ainakaan itsellä uuden painikkeen käyttöön ei mennyt aikaa, tai siis aikaa sen totutteluun. iPhone 7 eroaa iPhone 6S:stä myös äänenlaadullisesti ja varsin merkittävästi, sillä Apple on vihdoin saanut puhelimensa stereokaiuttimet. Ratkaisu tai toteutus on sen sijaan hieman erikoinen, sillä toinen kaiuttimista sijaitsee tuttuun tapaan laitteen pohjassa ja toinen on integroitu laitteen kuulokkeeseen. Eli toisen kaiuttimen ääni kuuluu suoraan eteenpäin ja toisen menee vähän tänne sivulle, mutta äänenlaatu on siitä huolimatta selvästi parempi ja erityisesti äänen kovuus on nyt huomattavasti voimakkaampi, eli volyymia iPhone 7 löytyy selvästi enemmän verrattuna 6S:ään. Tämä on erittäin hyvä parannus verrattuna edelliseen sukupolveen. Sitten siihen kiisteltyyn muutokseen, eli 3,5 mm kuulokeliitäntään. Kuten jo äsken pohjaa iPhone 7 näytin, niin sitä laitteesta ei todellakaan löydy. Eli kuulokkeet liittyvät laitteeseen Applen Lightning-portin kautta tai sitten langattomasti Bluetooth-yhteyden kautta. iPhone 6S:ssähän perinteinen kuulokeliitin vielä löytyy. Eli tämä saattaa olla osalle ostajista ongelma. Puhelimen mukana tulee totta kai Lightning-kuulokkeet ja myös adapteri, jolla puhelimeen saa kiinnitettyä perinteiset 3,5 mm kuulokkeet. Rakenteellisesti tai muotoilullisesti laitteissa ei ole oikeastaan merkittäviä eroja. Ne ovat mitoiltaan täysin samankokoiset, mutta painossa on pieni ero iPhone 7 hyväksi. Se on nimittäin 5 grammaa kevyempi.
Merkittävimmät rakenteelliset erot löytyvät laitteen takaa, kamerasta ja antenniviivoista. Eli siinä missä 6S:n kamera tulee ulos ja on ikään kuin erillinen osa kokonaisuutta, on Apple 7:ssa integroinut kameran erittäin nätisti puhelimeen nostamalla alumiinin laitteen kameran mukaisesti, vaikka kohuma onkin hieman isompi kuin 6S:ssä. Toteutustapa on kuitenkin erittäin nätti. Puhelin totta kai hieman keikkuu pöydällä, jos erityisesti jos sitä painaa täältä vasemmasta yläkulmasta alalaidasta. Sen sijaan keikkumista ei oikeastaan tapahdu. Siinä onkin oikeastaan suurimmat erot, joita löytyy ainin ja totta kai antenniviivat. Eli iPhone 7 on poistettu tämä antenniviiva, joka menee laitteen läpi. Eli siinä antenniviivat menevät vain täältä ylhäältä, joka tekee takaosasta puhtaamman, erityisesti mustassa versiossa, jossa antenniviivat on värjätty laitteen värin mukaisesti. En ymmärrä, miksi sitä ei ole tehty myös tässä kultaisessa versiossa, vaan on antenniviivat ovat valkoiset. Yhtä hyvin ne olisi voitu värjätä myös tässä kultaiseksi ja näin häivyttää ne ja tehdä takaosasta vieläkin hillitympi ja siistimmän oloinen. Teknisesti ottaen laitteiden merkittävät muutokset löytyvät itse asiassa kamerasta, eli vaikka molemmassa on 12 megapikselin kamerat, jotka kuvaavat 4K-videokuvaa, niin on 7 kamera selvästi edistyneempi. Eli 6S:ssä esimerkiksi aukko on f2.2, kun 7:ssä se on f1.8. Lisäksi 7:ssä on optinen kuvan vakain. Ja muutenkin kamera on kokonaan uusi ja muodostuu 6 linssielementistä, kun 6S:ssä se on 5 linssielementistä rakentuva. Eli kokonaisuudessaan 7:ssä on täysin uusi kamera, joka on selvästi valovoimaisempi. Ja vertailukuvia löytyykin mobiiliblogista. Alla olevasta kuvauksesta löytyy linkki iPhone 7 arvosteluun, josta löytyy vertailukuvia, jotka on otettu 7:lla ja 6S:llä. Niistä voi selvästi nähdä, että 7:n kamera on valovoimaisempi ja tuottaa selvästi yksityiskohtaisempia kuvia. Sisältä puolestaan löytyy 6S:ssä A9 suoritin ja 7:ssä uusi A10 Fusion Siru, joka on siitä mielenkiintoinen, että se on ensimmäinen neliydin suoritin Applen mobiililaitteessa. Ideana suorittimessa on se, että laitteessa on 2 energiatehokasta suoritinta, jotka eivät ole niin tehokkaita, ja sen lisäksi 2 tehokasta suoritin ydintä, eli ne suoritin ytimet, joita käytetään, kun pelataan esimerkiksi vaativia pelejä tai tehdään suorituskykymittauksia. Tavallisissa toimissa puhelin pyrkii taas käyttämään 2 suoritin ydintä, jotka eivät ole niin tehokkaita, mutta säästävät energiaa ja näin akkua. Ja itse asiassa akkukesto onkin parantunut Applen mukaan 2 tunnilla, ja voin oman käyttökokemukseni perusteella todeta, että akkukesto todella on parantunut selvästi iPhone 6S:ään nähden. Peruskäytössä suorituskyvyssä ei ole 6S:n ja 7:n välillä oikeastaan merkittäviä eroja, mutta katsotaan nyt ja avataan muutama sovellus. Yritän avata ne mahdollisimman yhtä aikaa ja katsotaan, miten nopeasti ne aukeavat.
Tässä on siis moniajon näkymä, joka näyttää, että kaikki sovellukset ovat molemmissa suljettuina, eli ne eivät aukea taustalta. Aloitetaan vaikka Instagramista. Näin. Eli tällä puolella on 7 ja tällä 6S. Molemmat aukesivat mielestäni täysin yhtä aikaa. Sen jälkeen otetaan YouTube, hyvin yleinen sovellus. No siinä itse asiassa 6S oli aavistuksen nopeampi. Eli pisteet 6S:lle siitä. Kokeillaan sen jälkeen vaikka App Storea, joka joskus latailee todellakin kauan. Siinä 7 oli hitusen nopeampi, joten tasoissa ollaan. Eli kuten huomaatte, esimerkiksi näin sovellusten avauksissa erot ovat käytännössä mitättömiä. Eli sen takia puhelinta ei ainakaan kannata lähteä vaihtamaan. Kokeillaan tuosta vielä vaikka Ilta-Sanomia. No 7 oli aavistuksen nopeampi, mutta ei siinäkään ollut mitään merkittävää. Voitaisiin vielä oikeastaan kokeilla suosittu Pokemon Go, joka on hieman vaativampi ja latailee hieman kauemman aikaa. Katsotaan, miten suosikkipeli latautuu. 7 latasi hieman nopeammin, mutta ei siinäkään ollut mitään suurta eroa. Eli näin, todellakaan peruskäytössä, suorituskyvyssä ei ole merkittäviä eroja. Ajetaan lopuksi vielä Geekbench 4 suorituskykymittaus. Eli siis tällä puolella on 7 ja täällä 6S. Ja kuten nähdään, niin A9 on kellotettu 1,8 GHz ja A10 Fusion 2,34 GHz. Käyttömuistia molemmissa on 2 gigatavua. iPhone 7 plussassahan käyttömuistia on 3 gigatavua. Eli aloitetaan suorituskykymittaus. Näin, 7 sai tulokset valmiiksi ja luvuthan ovat erittäin kovaa katseltavaa. Eli single core 3345 ja multicore 5628. Näin, ja myös 6S valmistui, sen single core tulos 2508 ja multicore 4118. Eli raassa laskentatehossa A10 Fusion tarjoaa selvästi kovemman tehon, joka nopeuttaa tietenkin graafisesti vaativien pelien latautumista ja toimimista yleisesti. Mutta aina täytyy muistaa, että uuden sirun hyödyntäminen ottaa aikansa, joten siitä ei saada kaikkea hyötyä ainakaan varmasti vielä irti. Jos 7 osalta ihan mielenkiinnosta tarkastellaan tuloksia tai vertaillaan niitä muihin laitteisiin, niin single coren osalta A10 Fusion on tehokkain siru, eli pisteet ovat paremmat kuin millään muulla iPhone tai Applen mobiililaitteella.
Eli se lyö kovemmat tulokset tiskiin kuin esimerkiksi iPad Pro, joka on varsin huikea. Multicoren osalta on sama homma. A10 Fusion lyö iPad Proon, joka on varsin huikea. Tämä pieni kännykkä lyö 12,9-tuumaisen iPad Proon raassa laskentatehossa. Varsin huimaa Applelta. Odotellaankin innolla, milloin seuraava iPad Pro tulee. Se tulee varmasti lyömään pöytään vielä kovemmat tulokset. Mutta tosiaan raakaa laskentatehoa iPhone 7 kyllä löytyy. Näin, siinä oli pieni vertailu iPhone 6, S:n ja 7 välillä. Kuten näette, laitteiden erot ovat ulkoisesti hyvin minimaalisia ja peruskäytössä myös erittäin pieniä. Toisaalta kameralla saa selvästi parempia kuvia 7:ssa sekä raakaa laskentatehoa löytyy huomattavasti enemmän. Kannattaa käydäkin lukemassa iPhone 7 arvostelu mobiiliblogista, johon linkki löytyy tämän videon kuvauksesta, kuten jo aikaisemmin mainitsin. Sieltä löytyy niitä vertailukuvia kameran osalta. Tässä sukupolvessahan Apple keskittyi erityisesti kameraan, kuten tiedetään, kun esimerkiksi 7 plussasta löytyy kaksoiskamera. Tässä oli tämänkertainen video ja palataan jälleen seuraavan videon muodossa. Kiitos kaikille katsojille. Moi moi!